No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Livesportin pariin ja tervetuloa myös meidän vieraamme Sari Multala, entinen purjehtija ja nykyinen kansanedustaja. Kiitos. Ja aiheena tänään on huippu-urheilijan uran lopettaminen ja siitä siirtyminen työelämään. Sari, olet kolminkertainen purjehduksen maailmanmestari. Mitä sinulle kuuluu nykyään? No kiitos, hyvää ja kiireistä. Lähinnä nyt tällä hetkellä lastenhoitoa, kun mä oon vanhempainvapaalla mun toisen lapsen 4-kuukautisen Erinin kanssa. Ja toinen lapsi on nyt sitten pois myös päiväkodista, käy kerhossa päivittäin. Mutta pääosin siis sitä, mutta sitten myös luottamustehtäviä jonkun verran kokouksia. Melkein joka päivä jotain, joka toinen päivä vähintään jotain, koko kunnallispolitiikassa tai sitten mulla on näitä urheilun luottamustehtäviä tai valtion liikuntaneuvostoa tai jotain sen tyyppistä. Ja mehän saatiin tänne myös vieraaksi pieni Eerin tyttö. Tuolla hän ihan tyytyväisenä on. Toistaiseksi ainakin. Hän näkee ehkä hiukan, ainakin kuulee ja ei tässä äänen, niin pysyy turvallinen olo siellä. Mutta nyt menemme katsomaan sitten meidän ensimmäistä inserttiä. Siellä olympiamitalisti, entinen ampumahiihtäjä Ville Räikkönen kertoo omasta työelämästään. Ampumahiihtourani päättyi 2002 Cityssä tai kauden jälkeen. Päätös oli ihan tietoinen valinta, että siinä oli selkeästi motivaatio-ongelmia ja usko siihen, että tästä vielä kauheasti kehittyisi, niin oli ehkä pikkusen kadonnut. Opiskelupaikka kuitenkin oli odottamassa Lappeenrannassa ja sitä oli jo 10 vuotta sitä opiskelun alkua siirtänyt, niin tuntui vaan sieltä sopivalta hetkeltä. Sitten siellä tuotantotalouden linjalla opiskelin niin, että 2005 mulla oli opinnot kasassa diplomityötä vaille. Pääsin tuonne emon puolelle, emoyhtiön puolelle, NCC:lle tekemään diplomityötä ja jäin sitten sinne työskentelemään. Pitkäjänteisyyttä, määrätietoisuutta, tavoitehakuisuutta, ne on tietysti sellaisia asioita, mitä pystyy hyödyntämään myös työelämässä, mutta niin, kyllä tietyllä tavalla yksilöurheilijana niin se vapaus valita ja tehdä on ollut huomattavasti paljon suurempi, että se ei ole tarvinnut ihan niin kellon kanssa tulla ja tehdä, että ihan pystynyt suunnittelemaan ehkä vielä vapaammin sitä urheilijana sitä omaa tekemistään. No niin, siinä Ville puhui vähän tuosta työelämästä, mutta ensimmäisenä Ville, kuten monet muutkin talviurheilijat, niin pystyy aloittamaan opiskelu oikeastaan kunnolla vasta sitten uran loputtua, johtuen ihan siitä, että kovimmat harjoituskaudet ja kilpailut käydään silloin, kun niitä opintoja mahdollista tehdä. Mutta sinä olet pystynyt kauppatieteiden maisteriksi valmistumaan jo 2005 urheiluuran aikana. Miten pystyit yhdistämään nämä kaksi asiaa, opiskelu ja urheilu? No vahvasti aikatauluttamalla ja tekemällä aika tarkat suunnitelmat. Mä pääsin sisälle silloin heti kirjoitusten jälkeen 97 sinne kauppakorkeakouluun, mutta silloin opiskelin sit siinä semmoisen vuoden puolitoista niin kohtuullisen paljon ja sitten taas pidin melkein kokonaan taukoa olympialaisiin asti. Ja tämä rytmi ikään kuin toistui, että olympialaisten jälkeen harjoittelin enemmän kotimaassa, harjoittelin enemmän fysiikkaa ja treenaa. Opiskelin paljon silloin kun pystyin. Ja sitten taas tahti hidastui ja sitten oikeastaan mulla oli Ateenan jälkeen mulla oli enää gradu jäljellä, että mä tein sitten sen siinä kohtaa. Ja siinä oli ehkä tämmöinen ensimmäinen kohta, missä myös samaan aikaan vähän pohdin sitä, että jatkanko purjehdusuraa vai en. Urheiluurasi jälkeen olit purjehdusmaajoukkueen päävalmentajana, niin miten eroaa urheilijan rooli valmentajan roolista? No kyllähän se totta kai aika paljon eroaa, että urheilijana keskittyy itseensä siinä mielessä, että miten itsestään saa kaiken irti. Ja valmentajana, tai varsinkin kun mä en ollut henkilökohtainen valmentaja, vaan enemmän sanotaan koordinaattori ja taustalla mahdollista ja autoin urheilijoita ja valmentajia siinä, missä pystyy, niin siinä kohtaa niin kun saa paljon tarkemmin miettiä, että missä kohtaa ylipäätään puuttuu mihinkin asioihin, että jos asiat on hyvin ja urheilijalla on kaikki kunnossa, niin silloin ei välttämättä ihan hirveästi tarvitse. Ja sitten taas jos menee joku asia näkee ulkopuolelta, että ei välttämättä ole ihan optimaalisesti, niin siinäkin kohtaa joutuu kuitenkin miettimään, että missä kohtaa siihen ikään kuin puuttuu ja tarjoaa apua tai kysyy, että voitaisiko jo tehdä jotain, koska se
urheilijan pitää olla siinä kohtaa valmis vastaanottamaan ja toisaalta kesken kilpailukauden monesti, niin se ei hyödytä mitään, vaan että tota, siinä on kuitenkin sitten taas 4 vuoden projekti monella purjehtijalla ikään kuin mielessä ja sitten tähtäin on siellä olympialaisissa ja totta kai arvokilpailuissa joka vuosi, mutta siinä saa niinku vähän kuulostella enemmän, että urheilijana sitä totta kai ei niinku, sitä ikään kuin sulkee tämän tyyppiset asiat ehkä enemmän mielestään ja yrittää itse pohtia ja sitten jos itsellä tulee semmoinen olo, että nyt jotain pitäisi tehdä, niin ottaa sen puheeksi, jos kokee, että se siinä kohtaa on hyväksi, mutta tietenkään toisen pään sisällä on paljon vaikeampi mennä. Mm. No mitä sitten tuon päävalmentajan jälkeen, päävalmentajan pestin jälkeen, niin lähdit eduskuntavaaleihin ja pääsitkin sitten hienosti kansanedustajaksi, niin miten näet, niin kuin Ville kertoi tuossa, että päämäärätietoisuutta ja tämmöistä, niin onko eduskunta tai kansanedustajan työ myös semmoista, missä pystyy näitä urheilussa opettuja taitoja hyödyntämään? No kyllä se on, että erityisesti mä koen, että politiikka on sellaista, koska se ei aika harvoin heti saavuttaa mitään suurta tai saa aikaiseksi mitään suurta, että niin kuin urheilussakin ja tavoitteet tavallaan asetetaan pidemmällä aikavälillä ja niitä niin kuin oman työn tuloksia näkee sitten ehkä pikkuhiljaa, ei saman tien vaan vähitellen ja myös sen myötä, että kun tulee enemmän sitä työuraa taakse, niin on helpompi tai on enemmän mahdollisuuksia myös tulla valituksi asemiin, jossa on enemmän vaikutusvaltaa. Mä oon ajatellut, että kyllä siinä pitää olla sellainen useamman vuoden perspektiivi, kun katsoo, että se on vaan valitettavan vaikea tietysti, media mittaa tuloksia jatkuvasti ja koko ajan pitäisi pystyä osoittamaan se oma paikkansa, ansaita siellä uudelleen ja uudelleen, mutta kyllä se niin kuin vähintään sen 4 vuotta, tai mä itse ajattelin, että kyllä sitä niin kuin melkein 8 vuottakin pitäisi katsoa ennen kuin ainakaan toteaa, että tämä ei ole mua varten, vaan että niin kuin 8 vuoden päästä katsoa, että mihin asti on päässyt ja mitä on saanut aikaiseksi. Jos sitten tuntuu, että on vielä jotain annettavaa, niin sitten voi vielä jatkaa. Kyllä näin. Hmm. Mutta nyt menemmekin katsomaan sitten entisen jalkapalloilijan Petri Helinin mietteitä. Ympäri Eurooppaa jalkapalloammattilaisena pelannut Petri Helin kertoo, miksi urheiluura päättyi. 2003 pelattiin Tammelan kentällä Tamua vastaan ja mulle tuli taklaus polveen ja mulla meni sivuside siinä ja sitten niinku kaiken kaikkiaan että se polvi jäi löysäksi siitä ja se loppui sitten siihen. Mitä Helin ajatteli, kun urheiluura jäi taakse? Kyllä siinä niin kuin vähän aikaa tuli semmoinen fiilis, että mitä mä alan tekemään. Mä tiesin sen, että mä olisin jalkapallon parista saanut niin kuin duunia käytännössä varmaan ihan saman tien. Mutta en mä niin kuin katunut sitä päätöstä kertaakaan, että mä niin kuin tavallaan jätin sen jalkapallon maailman. Vaikka mä rakastin sitä ja mulla olisi ollut varmaan paljon annettavaa sille. Ja olisi varmaan vieläkin, niin kuin, että kyllä mä olen seurannut mukana koko ajan. Mutta hain ammattikorkeakouluun tämmöiseen niin kuin bisnesliinalle. International Business in English, ja pääsin sinne. Samaan aikaan niin yksi mun kaveri, joka lentää Finnairilla, soitti mulle ja kysyi, että ootko sä ikinä miettinyt niin kuin lentämistä. Mihin ratkaisuun Helin päätyi, ja täyttikö tämä valinta huippu-urheilusta tulleen aukon? Mä en oikeastaan missään vaiheessa ehtinyt kaivata foodista, että se lentäminen oli niin mielenkiintoista ja niin tiivistahtista se opiskelu, että ei tullut semmoista niinku tavallaan, että se putoaa tyhjän päälle, vaan se juna puskutti niin kuin eteenpäin koko ajan. Mutta mä ymmärrän ihan sairaan hyvin sen, että jos ei sulla ole mitään, niin mitä sä teet päivät pitkät? No mites Sari, oliko sulle vaikeaa löytää yhtään kiinnostavaa ja mielenkiinnosta ammattia, kun urheilu oli ollut? Ei, mähän olin jo silloin kuitenkin koko ajan urheiluuran aikana, mulla oli tosiaan koulutus ja sitten mukana monessa luottamustehtävässä jo silloin. Totta kai siis nopeita päätöksiä pitää tehdä, että kyllä mä silloin heti kun rupesin pohtimaan, että olisiko tämä nyt tässä, niin heti rupesin miettimään, että mikä se seuraava askel oli ja silloin tietenkin tiesin, että meillä oli päävalmentaja lopettamassa ja ajattelin, että okei selvä, että se on nyt se, mitä mä seuraavaksi lähden tavoittelemaan ja samaan aikaan tuli sitten mahdollisuus lähteä ehdokkaaksi kuntavaaleihin. Ja pääsin sinne myös samaan aikaan sisään, että lähdin vähän tavallaan kahta uraa rakentamaan siinä samaan aikaan heti urheiluuran jälkeen. Et mulla oli vähän sama tilanne, kun Petri tuossa sanoi, että ei ikään kuin ehtinyt tulla edes sitä semmoista aikaa, kun mitään tekemistä ei olisi ollut. Ja mä tiesin itse asiassa silloin myös saman tien, tai silloin jo ennen kun olin tehnyt lopettamispäätöksen, että tulisin osallistumaan silloin seuraavana syksynä Tanssii tähtien kanssa kilpailuun, ja se oli todella niin kuin intensiivinen syksy kaikin puolin.
siinä ei jäänyt todella aikaa ikään kuin ihmetellä sitä, että nytkö tämä loppuu, vaan se oli ikään kuin luontevaa, varsinkin siinä vaiheessa, kun sitten mut valittiin päävalmentajaksi. Ja sitten myös kunnallispolitiikassa alkoi saman tien kokoukset, niin ei niin kuin, mä olin niin kuin uudella polulla heti sen jälkeen. Et mä olin itse aika huolissani silloin urheiluuran aikana siitä, kun sit paljon puhutaan, että miten tästä nyt sitten eteenpäin ja mitä mä nyt sitten haluan tehdä oikeastaan ja muuta. Mutta loppujen lopuksi huomasikin jälkikäteen, että urheiluuran aikana oli kertynyt taitoja ja myös totta kai mä olin tehnyt asioita, joista oli paljon hyötyä sitten sen jälkeen. Kyllä. Se saattoi olla sulle niin kuin jopa tavallaan semmoinen helpotus, että nyt siirrytään elämässä eteenpäin ja pääsee tekemään muitakin asioita. No joo, en mä tiedä. Helpotus onhan urheileminen sitten taas ihan ainutlaatuista. Mm-hmm. Että ei semmoisia tunteita, se on niin, sanotaan, siinä on niin intensiivisesti koko persoonalla mukana siinä urheilussa. Ja sitten tulee ikään kuin osa identiteettiä, että muun työn kautta sellaisen samanlaisten esimerkiksi adrenaliini tai ihan semmoinen jännitys, mitä kilpailusta tulee ja se latautuminen. Ja sitten toisaalta kilpailun jälkeen ehkä semmoinenkin vähän tyhjä olo tai semmoinen, vaikka olisi voittanutkin, niin hyvät tunnelmat, niin niitä on niin kuin vaikea ehkä löytää sitten muista työistä. Mutta toisaalta sitten ehkä nyt tämä, kun on lapsia, niin se on sitten taas jollain tavalla niin kokonaisvaltaista, että sitä jollain tavalla voi verrata siihen, tai ei tietenkään verrata, mutta kuitenkin, että tässä on niinku ollut myös yksityiselämän puolella niin paljon uutta. Mm. Tässä nyt jos ajatellaan 4 vuodessa 2 lasta ja 2 uutta työtä, niin ei ole, voi sanoa, että olisi helpotus. Kyllä mä kaipaan edelleen välillä purjehtimista ja kilpailua, mutta en ehkä sillä tasolla, koska tiedän, kuinka paljon se vaatii, mutta haluaisin ehtiä enemmän vesille. Lopetitko ihan niin kuin tyytyväisenä uraasi vai jäikö joku asia siitä harmittamaan? No kyllä totta kai aina kun olympialaisia katsoo, niin vähän harmittaa se, että olympiamitalia urani aikana saavuttanut, vaikka muuten paljon mitaleita arvokilpailuista sain. Ja tavallaan pikkasen se, että ehkä jälkikäteen on miettinyt, että olisihan esimerkiksi lapsia voinut miettiä uran aikana, mutta se ei ehkä ollut silloin, se ei ollut kovin tavallista. Nyt se on vasta alkanut yleistymään. Et ehkä niin kuin ajattelin silloin, että se voisi olla haastavaa ja en tiennyt, miten se oma suhtautuminen siihen äitiyteen ja niin edelleen. Siinä mielessä, että totta kai olisin toivonut, mutta mun mielestä on turha jäädä niitä niin kuin miettimään, että niistä lähtökohdista ja se mitkä mulla oli, niin pääsin tosi pitkälle ikään kuin siinä, mitä tavoittelin. Ja ehkä pidemmälle kuin olisin itse koskaan osannut ajatella niin kuin etukäteen, mutta kovalla työllä pääsin aika pitkälle. Joo, ja ihan todella mittava ja mainitsemisen arvoinen urahan sulla onkin takana. Että saat kyllä ihan hyvillä mielin olla, että olympialaisesti kuitenkin 2/5 sijaa, niin sehän on ihan loistavaa. No mitäs, tuliko vielä puolta kilpailla takaisin, kun seuraava kilpailukausi alkoi? No, se ei tullut heti, ei missään nimessä. Että mulla oli ihan, niin kuin, mä olin niin paljon saanut tehdä sitä jo 15 vuotta oikeastaan vähintään putkeen sitä kansainvälistä kiertuetta kiertää. Ja et heti oli päinvastoin sellainen olo, että ei, niin kuin, kilpailu ei mitään tavoitteellista harjoittelua, ei mitään. Mutta nyt alkaa olla, kun siitä on aikaa jonkun verran, niin nyt alkaa vähän poltella, että olisi kiva päästä kisaamaan enemmän. Mutta tavallaan nuo vaalithan on vähän samantyyppinen juttu. Niihin voi suhtautua vähän niin kuin kilpailuun, että tekee hyvin töitä ja sitten toivottavasti hyvän suorituksen ja sitten se johtaa johonkin tulokseen. Se mikä siinä on hauskaa, että sitä voi tehdä ei vaan pelkästään itsekseen, vaan useamman ihmisen kanssa yhdessä. Onko sulla tämmöisiä suunnitelmia esimerkiksi ensi kesällä osallistua johonkin kilpailuun? No itse asiassa mä toivoisin, että mä pääsen huomennaan tänne tulosta. Itse asiassa tänään alkaa täällä M32 vauhdikkaiden veneiden kilpailut tuolla. En varmaan pääse muuta kuin vähän kyytiin, mutta että jos sinne huomenna pääsisin mukaan, niin se olisi mahtavaa. Hienoa. No mutta Petri, Ville ja sinä, te olette oikein tämmöisiä malliesimerkkejä, kuinka huippu-urheilija pääsee parhaimmillaan työelämään. Mutta toki me kaikki tiedetään sit niitä semmoisia surullisiakin tapauksia, jotka ei ole löytänyt mitään suuntaa elämälleen sitten urheiluuran jälkeen. Ja no esimerkiksi itsestäni voin sen kertoa, että mulla olin entinen ampumahiihtäjä ja ura loppui loukkaantumisiin. Ja vaikka mulla oli mieluisa paikka yliopistossa opiskella, niin siitä huolimatta ensimmäinen vuosi meni sille ehkä pienesti itkien joka ilta, että kun ei pysty tekemään sitä, mitä rakastaa. Mutta
Näin. Joo, seuraavaksi menemmekin sitten kuuntelemaan vähän syvällisempiä mietteitä Leena Huoviselta, joka toimii kisapappina. Olympiakomitean rooli näihin lopettaneisiin urheiluihin niin on aika vaihtelevakin, että varmaan osin pidetään niihin urheilijoihin, jotka jatkaa tavalla tai toisella tässä urheilun parissa. Ja nyt itse asiassa viime syksynä meillä oli tämmöinen kokeilujuttu, että me pyydettiin tai kutsuttiin jo lopettaneita urheilijoita ja haluttiin tavallaan tuoda yhteen jakamaan niitä kokemuksia. Mitä se on, kun ura loppuu? Joko omasta tahdosta tai sitten pakotetusti. Ja se oli hyvä kokemus. No mä melkein ajattelin, että riippuu hirveän paljon urheilijasta, että semmoinen yksioikainen ajatus, että kaikilla olisi vaikeaa tai kaikilla olisi helppoa, niin mä en usko oikein siihen, eikä mun kokemuksen mukaan niin ole. No mä ajattelen, että oikeastaan se alkaa jo siinä vaiheessa, kun sillä huippu-urheilija uraa niin suunnittelee, että musta on huolestuttavaa tai ei kovinkaan hyvä, että on yhden jalan varassa niin kuin elämässä asiat. Olko sitten urheilu tai vaikka papin työ tai mikä toimittajan työ, että on se katsio vähän kuitenkin jossain määrin tulevaisuudessa. On joku ajatus siitä, että se urheiluura kuitenkin kestää vain joitakin vuosia. Ja eli valmistautumassa tavalla tai toisella siihen, että elämä jatkuu ja se on jatkuttava myös sen uran jälkeen. Sitten tietysti tämä on hyvä kysymys, että kenen tehtävä on sitten, kuinka paljon urheilijoita pitää sen uran jälkeen niin sanotusti paapua, vaikka että onko se olympiakomitean tehtävä, tai onko se lajijärjestöjen tehtävä, onko se yhteiskunnan tehtävä, kenen tehtävä se on. Siinä taisi olla sulle hyvinkin tuttu henkilö, Leena Huovinen, kisapappi. Varsinkin olympialaisissa hän on nyt viimeiset 7 vuotta ollut olympialaisissa mukana. Oletko sinä käynyt hänen kanssaan keskusteluja? No, olen jutellut monta kertaa, mutta en ehkä niin kovin syvällisesti, niin kuin ainakaan tästä aihepiiristä, enkä kovinkaan paljon muutenkaan. Sitä erityisestä syystä, että ehkä just silloin ei ole ollut tarvetta, tai mulla on ollut muita henkilöitä sitten, joiden kanssa on pystynyt juttelemaan, mutta ihan hyvää pohdintaa Leenalta, ja viidas nainen. Varmasti hän on keskustellut todella monen urheilijan kanssa ja tietää, että ei se aina ole helppoa. No mitä sä oot mieltä, että olisiko tavallaan vaikka olympiakomitean suunnasta tai jostain, niin pitäisikö olla tarpeellisena tämmöistä jälkihoitoa, että sitten kun ura loppuu, että olisi ohjata jollekin henkilölle, kenen kanssa kyllähän heillähän on siis, olympiakomitealla on, että siellä on käytännössä tämmöinen ohjelma, dual career, se vissiin englanniksi nykypäivänä on. Ja kansainvälinen olympiakomiteahan sitä kovasti painottaa, että tähän pitäisi panostaa. Ja on yhteistyötä ADECOn kanssa, joka on siis myös rekrytointifirma, mutta myös sitten kouluttaa ja auttaa esimerkiksi nyt CV:n laadinnassa ja siinä, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Mutta se ehkä painottuu enemmän siihen jo urheilun aikana, mutta sitä tarjotaan myös sitä palvelua sitten, kun urheilu loppuu, niin ikään kuin ainakin mua muistutettiin siitä, että jos tarvitsee apua, niin täältä löytyy kyllä, että voit ottaa yhteyttä. Siinä mielessä mun mielestä se on aika hyvillä kantimilla, mutta siihen pitää itse tarttua, että sitten kukaan ei kyllä kotoilta tule hakemaan, jos niin kuin ei siihen ikään kuin olemassa olemaan palveluun tartu. Että vähän sama kuin ehkä yhteiskunnassa noin muutenkin, että tavallaan joku vastuu sitten kuitenkin pitää olla sillä urheilijalla itsellään, että haluaa lähteä eteenpäin. Ja toivottavasti sitten jos siinä vaiheessa, jos on haasteellista se uran lopettaminen, niin löytyy niinku ihan siitä lähipiiristä ne henkilöt, jotka pikkasen tuuppaa ainakin eteenpäin. Keskustelit sä jonkun ammattilaisen kanssa ennen tai jälkeen uran lopettamisen? No totta kai mulla oli se oma niinku lähipiiri siinä jatkuvasti. Ihan mun siis mies ja mun manageri ja valmentaja ja maajoukkueen muita valmentajia, tämän tyyppistä, että oli siinä useampia henkilöitä. Mun fysioterapeutti, fyysinen valmentaja, joka oli niin kuin monesti mukana myös, ja niin kuin heidän kanssaan käydään niin kuin jatkuvaa keskustelua ja näin, mutta totta kai se päätös sit loppupeleissä on ihan oma. Mutta aina niin kuin niitä mahdollisuuksiahan tulee myös matkan varrella kaikenlaisia, ja yhteistyökumppanien kautta joillekin saattaa avautua. Esimerkiksi nyt meillä on purjehduksessa hieno esimerkki Silja Kanerva, joka pääsi jatko heti töissä lakimiehenä, kun oma urheiluura loppui. Ja se oli jo siinä uran aikana välillä siellä töissä, ja oli sitten myös yhteistyösopimus heidän kanssaan. Sen tyyppistä ehkä toivoisi näkevän enemmänkin. Ehtikö missään vaiheessa tulla minkäännäköistä kriisiä tai pelkoa, että kuka olen ilman urheilua?
No mä luulen, että sen niin kuin joutui käsittelemään jo epäonnistumisten myötä, että se oli ehkä suurimpia, parhaimpia oppeja, mitä niin kuin Leenakin tuossa sanoi, että tavallaan vähän eri kantilta, että hän sanoi, että ei kannata rakentaa sitä uraa ikään kuin yhden kortin varaan, mutta myöskään ei kannata rakentaa omaa identiteettiään pelkästään yhden asian varaan. Että jos oma identiteetti on pelkästään sitä, että olen huippu-urheilija, niin siitä voi olla todella vaikeaa sen jälkeen, mutta jos siihen kuuluu muutakin ja muut ehkä on pelastanut osittain myös se, että mulla on paljon ystäviä, jotka on muualta kuin urheilun parista ja mulla on ollut koko ajan se vertailu siinä, että mitä se muuten se elämä on ja toisaalta hekin kamppaili sitten ehkä välillä ihan samantyyppisten asioiden kanssa, mutta eri tavalla kuin minä, vaikka ei ollutkaan urheilijoita, mutta se ehkä auttoi mua aika paljon, että ymmärsi sen. Joidenkin ensimmäisten pahempien pettymysten jälkeen, että on ihan hyvä ihminen, vaikka epäonnistuu urheilijana. Kyllä, erittäin viisaita sanoja kyllä. Niin Sarilta kuin Leena Huoviseltakin. Että nyt me kiitämme Sari sinua vierailusta, kiitämme katsojia ja palaamme asiaan jälleen ensi viikolla. Moi! Moi! Moi.